karkuun. Kenelle terkkuja? Heidille. Heidi terkkuja ja Stellalle kanssa. Mm. Oot sä ollut siellä nyt? Joo, kyllä. Heidän avulla taas tässä ja Saran avulla ja Päivin avulla ja kaikkien ihanien avulla. Ihana Vikkan, paras tyttö. Kauaks sulla on ollut tää Vikkan? 2 vuotta. Miksi sä ostit sen aikanaan? Koska Vikkan oli niin sympaattinen. Onko sillä ihan superluonne? Sillä on ihan paras luonne. Se on paras heppa mitä on. Tästä nyt ja aina. Seuraavana vuonna taas uusia juttuja. Nekin menee parhaiten.